työpäivä tänään? Sano muuta. Saatana mä oon ihan hikinen vieläkin. Joo. Mitä Rappe teet viikonloppuna? Jumalauta. Tiedäksä, kato, mä haen perjantaina duunin jälkeen niin muijalle sellaisia uusia aika helvetin kuumia hepeneitä. Jumalauta, mä menin silloin perjantai-ilta niitten hepeneitten kanssa sinne kämppään, kato himaan sisälle ja muija oli silleen, tiedätkö, aika lailla niinku ready. Ja vittu, kato, mä löin ne hepeneet, kato sellaiset, tiedätkö, oikein glitteriä ja kimallusta ja kato silleen, että menee niinku lähinnä tommonen viiva tuolta persevaan kohdalta, niin mä löin ne, kato sille siihen, kato sängyn päälle, niin siitä se saatana riemu vasta repeski. Tiedätkö, minkälaista kyytiä se antoi mulle koko viikonloppu? No, minkälaista? No ihan helvetin kovaa kyytiä. Katos nyt, paha poika, tästä saa perkele. Vittu, sä ymmärrät, sä mene ostamaan tommosen saatanan mammahousuja, perkele. Sä oot yhtään romanttinen kyllä nyt. Vittu, tästä saat saatana. Koko viikonloppuun tulee nahkarimmista persuksille, vittu. Se kova muija sulla.